Tervehdys. Näinhän siinä taas torstaina kävi, että talvi yllätti eteläsuomalaiset, vaikka jonkun mielestä saattoi olla ihan normaali talvikeli, mutta myräkästä on selvitty. Pientä hämmennystä täällä Helsingissä herätti se, että vanhat raitiovaunut otettiin pois liikenteestä, koska ne eivät kuulemma oikein pärjää talvikeleissä. Se herättää tietysti ihmetystä, koska ne on kuitenkin rakennettu siinä aikana, kun talvella oli aina 40 astetta pakkasta ja vähintään metri lunta, mutta kevät etenee Utsjoella. Kaamos on päättynyt ja nyt Heikki katkaisee talven selän ja kohti kevättä mennään, mutta yhdestä asiasta voitaisiin kuitenkin ehkä vielä sopia autoilijoiden kanssa, että jos kuitenkin pidettäisiin ne myräkässä ne takavalot päällä, vaikka jostain käsittämättömästä syystä siellä nykysäännöllä saa vissiin päiväsaikaa huomiovaloilla ajalla, niin takavalot nyt päälle ja ehkä takasumuvalotkin, kyllä ne tarpeeseen tulevat. Moni on ehtinyt jo kaipailla pressanvaalikalluppeja ja totta onkin, että esimerkiksi Ylen edellisestä kallupista 13. joulukuuta on mennyt jo kohtuullisen paljon aikaa. Ehkä tähän väliin yksi kysely olisi varmaan mahtunut, mutta Yle lupaa nyt seuraavan kyselyn perinteisesti suuren vaalikeskustelun, eli ensi torstain alle. Se sieltä tulee, no Maaseudun tulevaisuus avasi pelin tämän vuoden osalta ja MT:n kyselyssä kärki on ennallaan, eli Stubb, Haavisto, Halla-aho ja Rehn. Merkille pantavaa ehkä se, että neljän kärki mahtuu nyt kuitenkin 12% sisään. Ja kyllähän se Ylekin muuten tavallaan eräänlaisen gallupin tässä julkisti, nimittäin kun presidentinvaali yksittäistentit on nyt vedetty läpi, niin suurimman katsojaluvun keräsi Alexander Stubb ja toiseksi suurimman Pekka Haavisto, eli sama järjestys siinäkin. Sen sijaan Jussi Halla-aho saattoi hiukan kärsiä siitä, että pikkuleijonien jännittävä MM-välierä USA:ta vastaan osui täsmälleen Halla-ahon tentin kanssa päällekkäin. No, nyt on helmikuun ensimmäiselle päivälle sitten tulossa melkoisen valtava manööveri Senaatin torille ja vähän muutenkin valtakuntaan, kun lakkoja pukkaa siellä sun täällä. No, jos joku jostain syystä haluaisi tämän Senaatin torin mielenosoituksen perua, niin yksi konsti ja varmaan ainoa siihen on, että äänestää rätkäyttää niin, että presidentinvaali ratkeaa jo ensimmäisellä kierroksella, sillä on todella vaikeaa kuvitella, että Senaatin torilla järjestettäisiin minkäänlaista mielenosoitusta helmikuun ensimmäisenä päivänä, jos uusi tasavallan presidentti samaan aikaan osallistuisi vallanvaihdosseremonioihin korttelin päässä presidentin linnassa. Näin nimittäin käy, jos pressanvaali ratkeaa ekakierroksella. No, näillä näkymin tietysti kaikki viittaa siihen, että presidentinvaali menee toiselle kierrokselle ja valta vaihtuu vasta 1.3. ja näin uusi presidentti välttyisi Urho Kekkosen kohtalolta, joka vuonna 1956 aloitti virassaan samana päivänä, kun maassa alkoi yleislakko. Ja lopuksi hiukan media-asiaa, nimittäin Sanoma-osakeyhtiö jatkaa valloituksiaan länsirannikolla ja nyt siellä käy sitten sillä tavalla, että porilainen Satakunnan Kansa ja raumalainen Länsi-Suomi yhdistetään. Ja tässä on tehty eräänlainen Suomen ennätys mielikuvituksen käytössä, kun uuden lehden nimeksi tulee mystisesti Satakunnan Kansa Länsi-Suomi. No, Korkki TV ennustaa, että nimi tulee tästä johonkin suuntaan muuttumaan ja tiivistymään vielä vuoden sisällä tai joka tapauksessa lähiaikoina, ja tarjoammekin nyt yhden ehdokkaan, nimittäin aikoinaan Clint Eastwood tähditti tai aloitti uransa oikeastaan televisiosarjasta Rawhide,
joka Suomessa nähtiin nimellä Lännen tie. Rolling, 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 though the streams are strolling, keep them darkest rolling.